Villa Utsun Pörrö. Aito Hirsitalot on rovaniemeläinen hirsitalotoimittaja. Suunnittelemme ja toimitamme yksilölliset ja laadukkaat hirsirakenteiset kodit ja vapaa-ajan asunnot juuri sinun ja perheesi toiveita sekä tarpeita kuunnellen. Villa Utsun Pörrö on Levillä Utsuvaaralla sijaitseva moderni huippuluokan vapaa-ajan asunto. Suunnittelimme talon asiakkaan oman luonnoksen ja ideoiden pohjalta. Tämä yksityiskäytössä oleva upea huvila Levillä tarjoaa monipuoliset mahdollisuudet vapaa-aikaan, luonnossa liikkumiseen ja harrastuksiin yhdessä perheen ja ystävien kesken. Aito Hirsitalot toimi kohteen pääsuunnittelijana ja toimitti kohteen hirret ja puuosat. Rakennuksen hirsikehikko on vahvuudeltaan 230 mm mäntylamellihirsi ja sen väliseinät on tehty 134 mm vahvuisesta hirrestä. Talon nurkkatyyppi on ristinurkka ja sen kerrosala on 204 metriä. Aito Hirsitalojen hirret valmistetaan Lapissa napapiirillä. Me teemme hyvää ja kestävää rakentamista paikallisin voimin. Ota yhteyttä ja pyydä tarjous.